Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Kyllä kun näitä otsikoita katsoo ja tekstejä, mitä näissä meidän mediassa esiintyy, niin kyllä on vähän ihmettelemisen aihetta. Siis tämä otsikoiden valinta ja tekstin kirjoittamisen painopisteiden muodostaminen on varsin mielenkiintoista. Esimerkiksi tässä oli, että joka neljäs työntekijä uskoo, että ilmastonmuutos tuo itselle lisää mahdollisuuksia. Eli Työterveyslaitoksen tuore tutkimus. Ja siitä ei selviä, miten ikäryhmät on siinä huomioitu. Todettiin, että siis se varsinainen löydös oli se, että noin puolet näistä työpaikoilla olevista ei usko, että ilmastonmuutoksella on heille juuri mitään merkitystä. Heidän työpaikkoihinsa tai mihinkään muuhunkaan. Sen luulisi olevan isokin otsikko, kun tästä ilmastonmuutoksesta on niin paljon puhuttu. Ja todettiin, että ilmastonmuutoksesta on niin kuin huolissaan ikäryhmä 50-59, eli jonka se on ollut tämmöinen keskikäisten tietty ryhmä, kohderyhmä ilmeisesti tälle ilmastonmuutoskampanjalle. Mutta siis joka tapauksessa tässä tutkimuksessa paljastuu siis se, että hyvin pieni osa suomalaisista uskoo tämän ilmastonmuutoksen vaikuttavan työpaikkoihin ja elämäänsä ylipäätään. Ja luulisi, että se olisi jo valtavan iso otsikko. Mutta tämä rakennetaan sillä tavalla, että se tukisi tätä ajatusta, että tämä ilmastonmuutos, katastrofi on tulossa. Niinhän te näette, että jos jossain päin maailmaa on korkeita lämpötiloja, niin ne tuodaan esille. No se on tietysti ihan normaalia, jos on joku aivan erityinen huippukuu, mutta kyllä me muistamme elinaikanamme, niin on ollut jo melkoisen kuumia jaksoja ympäri maailmaa. Ja sitten sanotaan, että koko maailman lämpötila on nousemassa, mutta että mistä se johtuu, loppujen lopuksi ei selvitetä ollenkaan meille. Ja sitten tämä erikoinen tapa ratkaista näitä, tai mennäänpä siihen seuraavaksi. Otetaan vain tämä tällä kertaa. Eli tämä ilmastonmuutos, sehän on mieletön bisnes. Sillä nämä vihreät ja vihervasemmisto on saanut ympäri maailmaa, tai sanotaan näinkin Euroopassa, paljon kannatusta. Ja nyt sitten vaikuttaa siltä, että varsinkin nuoriso ei enää ole niin kuin tässä ilmastoahdistuksessa mukana, vaikka opettajatkin ovat kovasti sitä yrittäneet ylläpitää. Muistan tuon haastattelun radiossa, kun oli opettaja, joka oli ollut äitiyslomalla. Ja hän oli sitten palaamassa töihin ja häntä haastateltiin, niin hän koki, että yksi tärkeimmistä asioista oli saada oppilaille ilmastoahdistus. No sitten toimittajakin kysyi, että miksi se niin tärkeää on, koska muuten ei tule muutosta, jos nämä lapset eivät voi pahoin tästä ilmastonmuutoksesta niin, ja sitä ajatuksesta, niin silloin ei tule painetta sen ympäristön tai ilmastonmuutoksen pysäyttämiseen. On se nyt aivan älytöntä, että lasten ja ihmisten pitää kärsiä, että nämä saavat esittää tämmöistä agendaa. Eiköhän se ihan tervejärkiset, normaalit ihmiset pysty seuraamaan, kuinka paljon se mahdollisesti ilmasto muuttuu. Ja kyllä kai nyt ihminen tähän mennessä on pystynyt siihen asiaan varautumaan. Varsinkin kun edelleen tiedetään, että ei tarvitse olla kuin joku suurempi tulivuoren purkaus vastaava, siis oikein riittävän suuri, niin kyllä se lämpeneminen loppuu siihen saman tien. Ja tämmöinen suuren, jos tulee oikein jätti tulivuoren purkaus, sen vaikutukset voi olla kymmeniä vuosia ennen kuin sitten edes ilmasto rupeaa edes vähän lämpenemään. Ja se, että kun on kylmiä kausia, niin niihin ei reagoida ollenkaan, yrittää niin kuin väivihkaa olla keskustelemasta siitä, että lämpötilat ylipäänsä vaihtelevat ja ikään kuin se olisi semmoinen
sitten kylmä ilmakin olisi ilmaston lämpenemisen vaikutusta, niin hän ne esittävät. Asiallista tietoa saa toki ja on hyvä jakaa ja on hyvä tiedostaa siis saastuttaminen ja fossiilista polttoaineista varmasti kannattaa päästä eroon monesta muustakin asiasta. Kysymys on vaan, että se pitää tehdä järkevästi ilman, että siitä on sitten tavallisille ihmisille kohtuutonta haittaa. Ja sitten se pitää olla tosiaan maailmanlaajuista. Ei Kiina oikeastaan ole tehnyt tämän fossiilisten polttoaineen luopun, eikä Venäjä ja niin edespäin, Intia, kovinkaan paljon vielä. Mutta joka tapauksessa meidän pitäisi muistaa, että ylipäänsä ympäristöstä huolehtiminen on sinänsä tärkeä asia. Ja jos Suomea ajatellaan, niin tämä on kyllä semmoinen maa, että täällä nyt ei kannata ylivouhottaa tätä ympäristöhommaa, koska tämä on niin laaja maa ja täällä on kyllä niin puhdasta ja me suhteellisen vähän saastutamme. On tietysti jonkun verran teollisuutta, mutta tuntuu siltä, että välillä nämä ympäristövouhottajat haluaisi päästä meidän sellaisestakin teollisuudesta, joka on meidän selkärangamme taloudellisen toiminnan kannalta. Ja nythän tässä ollaan näissä sähköautoasioissakin todettu, että kaikki nämä pää-Euroopan sähköautojen valmistajat, samoin Kiinassakin aletaan herätä sille, että välttämättä kaikki eivät halua lyhyellä tähtäyksellä ainakaan sähköautoihin siirtyä. Ja on ruvettu suunnittelemaan ja kehittämään polttomoottoriautoja. Nyt Kiinassa on 176 tämmöistä patenttia otettu tämmöiselle moottorille, jossa dieselmoottorin hyötysuhdetta on voitu nostaa 53, kun se yleensä on ollut 45 jopa alempaa. Eli kysymys on siitä, että polttomoottoriautoissa on vielä paljon kehitettävää ja niiden saastuttavuutta vähentäviä asioita. Ja kun otetaan koko elinkaari, niin kyllä monet tutkimukset vaikuttaa siltä, että ei tuo sähköautoakkuineen ja muineen välttämättä nyt niin kauhean ympäristöystävällinen myöskään ole. Mutta näitä asioitahan pitää tutkia, kehittää ja löytää yhä parempia ratkaisuja. Mutta semmoinen vouhotus ja pelottelu, niin se ei tuo ketään onnelliseksi, eikä sitä loppujen lopuksi ole mitään hyötyä. Järkevä toiminta on aina kuitenkin se paras lähtökohta, ja kokonaisvaltainen toiminta, jos ajatellaan ympäristöä ja koko meidän elinpiirimme hyvää hoitoa. Kiitos teille, tilatkaa kanava, älkää epäröikö. Ei edes maksa mitään, kommentoikaa ja peukutellaan. Mä yritän saada, että se kommentointi pysyy auki. Siinä on nyt jotain omituista, koska mulla on ollut koko ajan lähtökohtana, että se kommentointi on koko ajan auki. Ja nyt jostakin syystä se poistuu. Ja sitten kun mä avaan sen kommentoinnin uudelleen, niin ensimmäisellä kerralla, en tiedä mikä siinä on, niin kun mä tarkistan, niin se ei olekaan avannut sitä kommentointia. Pitää ottaa se toiseen kertaan. En tiedä, onko nettiyhteyksissä jotain ongelmia, että se ei mene niin kuin se tieto lävitse, vai mistä ihmeestä on kysymys. Mutta yritän pitää ne auki, että te voisitte kommentoida. Ja antakaa palautetta, jos sitä kommentointi saraketta siinä ei ole, jos sitä mahdollisuutta kommentoida ei ole. Ja se on selvää, että te tiedätte, että siellä YouTubessa on tietyt pelisäännöt, minkälaisia kommentteja sinne saa läpi päästää, niin sellaista täytyy noudattaa tietysti, joka näissä ohjelmissa, niin kauan kun me olemme jonkun toimijan alla, niin täytyy näitä perusperiaatteita noudattaa. Mutta kiitos teille ja jatketaan. Kaikkea hyvää. Hei hei!